hyvä tälleen tässä. No niin, kaikki hyvin. Noniin. Tees tälleen. Tälleen. Eikö tälleen? Joo, ei oo hampaissa mitään. Ei oo mitään. Hyvä. No niin, nyt kohta kun ne tulee tänne näin, niin kaikki käyttäytyy eikä kukaan sano mitään tyhmää, onko selvä? Näin. Mikä täällä haisee? Mulla tulee aina pierukummoja nyt. No niin. Hei, nyt täällä haisee ihan kauhealta ja se kameraryhmä tulee tänne näin ihan kohta. Eikä se kuvan läpi haise. Voi kyllä haistaa. No niin, nyt ootte, ettekä sano mitään tyhmää. Ihan oikeesti. Just näin. Kukaan ei sano mitään tyhmää. Kaikki on ihan, ai sieltähän tullaankin sitten. Tervetuloa vaan. No niin, ei muuta kuin peremmälle tähän näin. Tää haju on Akin pieru. Joo, eli te voitte ottaa tämän kokouksen ihan normaalisti. No meillä alkaa kampanjakokous yleensä sillä tavalla, että me kerrotaan, että mitä meille kuuluu. Mä näen eilen lepako. Minä aloitan. Eli tänään minä aloitin vesijumpalla aamulla ja se oli ihana, se oli Jouni opettamassa. Ja siinähän kävi sit semmonen ikävä tilanne. Eli Pukarin Riitta ja ehdolla nyt sitten kevään kuntavaaleissa. Ja meillä on sitten kampanja nyt käynnissä. Pitikö vielä sanoa jotain? Tiedättekö sen suihkun, minkä alla sitten jalat pestään, sen desinfiointisuihku, niin kaikkien piti jonossa vuoron perään mennä sinne. Sitä oli joka paikassa sitä. No joo, vois sanoa, että mä oon Riitan avustaja. Oma kyllä hakenut ihan kansanedustajienkin avustajiksi, mutta se ei ole vielä tärpännyt, kun ei ollut sillä tavalla kokemusta vielä. Niin siitä kokemusta täällä nyt sitten hakemassa. No niin, olisikohan kuulumiset nyt sitten kerrottu ja voitais aloittaa tää kokous ihan oikeesti. Aki, oliks sulla se somevideohomma edennyt? Aki. Aki on niin taitava noiden laitteiden kanssa. Hei taas! Hei taas! Hei tällä kertaa! Rauha. Mä olen freelancer postilaitteelle TT eli töihin tarvittaessa. Nyt ei kyllä pitkä aikaa tullut kutsua, mutta kaikki on täällä kyllä vielä. 21420 Lieto! Mitä teette sen Riitan tiimissä? Sosiaalista mediaa. Olit liikaa tänäkin. Tää on semmonen, mikä trendaa nyt TikTokissa. Niin, ja sä ajattelit, että Riitta tekis tommosen. Hei, mä halusin vaan näyttää te. Hieno tanssiakin. Joo, mutta nyt meidän pitää oikeesti tehdä töitä. Hei, anteeksi Jaakko, mutta nyt meidän pitää ihan oikeesti tehdä töitä. Ja tänään me tehdään semmonen kuin mentaaliharjoitus. Ja se on semmonen, minkä luin tuolta naisten ryhmästä, että jos me vaan tosi paljon ajatellaan, että minusta tulee kunnanvaltuutettu, niin sitten minusta tulee kunnanvaltuutettu. Noniin, sitten vaan. Mä en usko, että se toimii ihan noin. Kuka se sieltä heräs? Lilja. No hän on mun siskon tytär ja hän on, sanotaan nyt näin, tämmönen niinku ongelmatapaus, että ei ole saanut töitä koulun jälkeen ja on horoskoopilta kauris. Niin sovittiin sit sillä lailla, että tulee tähän mun kampanjaan, sais vähän elämän syrjästä kiinni. Ja on kuitenkin sillä lailla niinku nuori innostunut tekijä. Mä oon täällä vaan siksi, että mun äiti maksaa mulle siitä, että mä oon täällä. Noniin, mitäs muita meillä oli asialistalla? Mä näen eilen lepako. Ensimmäisenä ja tärkeimpänä olisi nyt selvittää, että mistä me saadaan niitä ääniä. Just näin. Noniin, mistä sitten saadaan niitä ääniä? Ehdotan, että katsotaan vaikka toi äänestäjien demografia. No mutta eikö me se nyt tiedetä, että se on se, että kansa äänestää? Se on demokratia. Ja se on hyvä. Onko jotain muita ideoita? Vai pitäisikö sun perustaa OF-tiliä ja kerää sieltä äänestäjiä? OF-tili. Onko mulla sellaistakin vielä? Sulla on FB, Insta, TikTok, X, Bereleari, vauva.finnikki, Trutsosiaali, Happohotelli, Sasami, Duolingo ja Candy Crush-tili. Laitetaanko OF? Laitetaan. Joo, hei, some. Some on hyvä idea, sinne pitää nyt saada joku oikein hyvä vaalivideo. Mutta minähän on tehnyt niitä vaikka kuinka monta. My name is Riitta Pukari. I am Raita Pukari. Raita! I am Riitta Pukari and I approve this message. Joo. Mä ajattelin, että jos tänä vuonna saataisiin vähän uutta kulmaa tohon kampanjavideoon, että jotain kuulimpaa ja uskottavampaa, niinku savua, varjoja, voimakasta musaa. Minä rakastan savua, varjoja ja voimakasta musaa. Mutta toki tässä on yksi pieni ongelma ja se on se, että meillä ei ole tuossa vaalibudjetissa ihan hirveästi löysää. Kai meillä se jotain on. Kato, eikö sulla ole se kirjanpito siellä? Tässä
tässä. Joo, jep, se on tässä. No mitä siellä on? Koko meidän budjetti. Joo. 20 euroa. No, meidän täytyy nyt sitten kampanjoida niillä tileillä, mitä minulla on. Se, mistä voi tinkiä, sitä ei tarvitse maksaa. Tarjoushaukka Jorma Sepponen. Se on sitten varmaan justiinsa niin. Mikä se oli se Aki se uusi, minkä Lilja sanoi? OF. Terve! Minä olen Riitta Pukari. Ehdokkaana tänä vuonna vaaleissa. Ja nyt itse asiassa minulla taitaa tästä laptopista loppua nyt akku, niin ihan pikku hetki, anteeksi. Mä etin ton laturin tosta noin. Mä varmaan se johonkin tänne pistin. Oot pieni hetki. Ei se ollut tuolla nytte. Raipe! Muistaaksä missä se toi laptopin laturi? Mihin on laittanut? Missä se nyt on? Onko se täällä? Täällä sohvan, täällä sängyn alla on jotain johtoja. Onko se täällä sitten? Oi, tuolta mä sen löydän.